nyt jo tulla tupsuheitte meille tänne Anna-Maijan gluteenittomille. Me täällä Niittylahdessa leivotaan teille pelkästään gluteenittomia tuotteita. Meidän valikoima on aika laaja. Tehdään hapajuureen tehtyä leipää, sämpylöitä erilaisia, pullaa, piirakoita, täytekakkuja, voileipäkakkuja. Ja tilauksesta tehdään teille juuri teille sopivia tuotteita. Otahan yhteyttä, niin suunnitellaan. Tässä näette meidän yhteystiedot. Sähköposti sanna@annamaijagluteenittomat.fi. Meidät löydät myös Facebookista ja Instagramista.